Moikka! Tervetuloa Havun toimistolle. Me ollaan vihdoin saatu tää uuteen uskoon. Me ollaan yhteistyössä Martelan kanssa, Martela Outletin kamoilla, laitettu tää viimeisen päälle hienoksi. Mun mielestä tästä tuli tosi siisti. Lähdetään katsomaan, mitä tässä löytyy. Tää on yksi mun lempielementeistä. Rehellinen katsomo. Voidaan järjestää kisastudioita, siihen mahtuu monta tyyppiä fiilistelee ja tarvittaessa siihen mahtuu myös 3 jätkää nukkumaan. Sitten tässä tilassa on se hyvä puoli, että tää on tosi monikäyttöinen. Eli täällä meidän kuvaaja Tuomas Kujansuu tekee ihmeitä. Tässä pystytään kuvaamaan erilaisia videoita, kuvauksia. Saadaan green screenia, blue screenia. Ja lisäksi me saadaan näillä verhoilla rajattua tää tila aina just jokaisen kuvaukseen sopivaksi. Lisäksi täällä on Tuomaksen editointipiste sit nurkassa, missä pystyy viimeistelemään videot. Täällä on jätkillä FIFA-pelit menossa. Miten pelit sujuu? Kaikki hyvin. Let's go! Ja tää on kyllä mun lempparitila kuitenkin tää. Eli olohuone kautta lounge. Vihreät sohvat, totta kai. Täällä pystyy hengailemaan, ottaa rennosti. Ja meillä onkin jatkossa ajatus, että me järjestettäisiin enemmän täällä sellaisia kasuaalitilaisuuksia, juhlia, fiilistelyitä, hengailuita. Mitä nyt keksitään? Katsotaan. Laittaa ideoita tulemaan. Ja tässä on myös ruokapöytä kautta neuvottelupöytä. Tässä on just 8 paikkaa, eli mahtuu kaikki Havun osakkaat istumaan samaan aikaan pöydän ääreen. Pyöreän pöydän ääreen. Löytyy kylmäkaappia, puhdistamon juomaa jos jonkinlaista. Jokaiselle varmaan sopiva maku. Sitten on muita tuotteita. Saa sieltä aina pelaajat ja striimaajat matkaan, kun käy vierailulla. Ja sitten lähdetään katsomaan tänne pelitilaan. Siellä on meidän pelaajat harjoittelemassa tällä hetkellä. Noniin, ja täällä on meidän pelitila, harjoitustila, missä joukkueet harjoittelee. Ja täältä löytyy ensinnäkin 6 kappaletta Games PC Storen toimittamia huipputietokoneita, Penkuun 240 Hz näytöt, XL2546K. Sitten on Martelan säädettävät sähköpöydät ihanalla kiiltävällä mustalla pinnalla. Ja täällä on hyvä harjoitella. Ja sitten viimeisinä, mutta ei vähäisimpänä, meikäläisen työtila. Tervetuloa. Niklas tekee tossa välillä hommia. Ja täällä mä sit puuran nurkassa sähköpostien ja muiden juttujen ääressä. Mut hei, tosi kiva, että pääsitte tutustumaan meidän officeen. Ja mä jatkan nyt hommiin. Nähdään ensi kerralla. Morjens!